tosi hyvin fiiliksille, makea voitto ja mun mielestä hyvä tasoinen matsi ja pelattiin tosi hyvin ja niin kuin ansaittu. Oli kyllä joo, täytyy sanoa ja kyllä siinä isoi virheet niin kuin tuomarilta, että kyllä se meiltä se 1-0 tilanteessa hylättiin se toinen maali ja niin kuin vaparia ei kattonut sitä hyötyä ja pallon maaliin ja kyllä se, no tuomari tietysti kyllä ennenkin tekee virheet, mutta kyllä niin kuin pahaa ja aika kriittiseen paikkaan ja silleen onneksi se nyt ei siihen sit siitä ratkennut ja sit vielä se joo tosiaan se erikoinen se punainenkin ja joo, no se on välillä, ennekään on robotteja, kyllä nekin tekee virheitä ja onneksi se ei ratkaisu peliä. No joo, kyllä täytyy sanoa, että en tiedä, no varmaan aika lailla siellä ihan kauden parhaita pelejä ja vielä hyvä vastustaja. Siinä oli se yksi kymmenisen minuutin jakso siinä eka puolella, kun oltiin niin vähän ongelmissa ja ei päästy sieltä omasta päästä pois. Mutta niin koko muu peli mun mielestä pelattiin kyllä niin tosi hyvin ja silleen pisteet pelaajille siitä. No. Joo. Niin, siinä on no, se VJS, mun mielestä se oli hyvä matsi silloin, että VJS vastaa sedellinen ja ne kanssa vähän enemmän semmoinen, että ne yrittää se pallon kanssa pelaa, että voi tulla sitä kautta vähän erilainen peli ja päästään ehkä jopa vähän prässäämään, että ne ei välttämättä vaan paina saman tien sitä isoa sieltä, niin se voi olla vähän erilainen peli kuin.